No niin, morjesta vaan. Tuossa Sepon kanssa nostettiin kone tonne takaronkkaan. Se on nyt tuolla kyyvissä ja moottoripukki on tyhjänä. Niin moottori lähtee Matin kyyvillä nyt sitten tonne Kangasniemeen kohti. Ja auto on Kangasniemellä ja huomenna aamupäivä puolella olisi tarkoitus aloitella sitten moottorinvaihtohommaa ja eikö me koiteta ainakin live-lähetystä tehdä siitä, että voidaan koittaa. Se on toinen juttu, onnistuuko se, mutta niin. Kokeillaan. Niin. Siellä voi olla vielä huonommat yhteydet kuin täällä. Niin, täytyy sanoa, että nyt on kyllä ollut aivan surkeat yhteydet, mutta tällä viikolla oli just tuossa, tuli näkyi, sattu silmää Telia parantaa yhteyksiä tässä Mikkelin alueella. Tähän sitä tiedä, jos ne paranee vaikka tässä. Mut joo, ei tässä nyt oikeastaan enempää sanomista. Tässä tänään vielä askartelin. Tässä askareltu imusarja pakosarjaa paikallaan ja vähän pakosarille tänään laitoin vielä lämpösuojaa tohon noin. Ja toi viimeinen öljytuluppa tohon on laitettu ja öljyt ei ole vielä edes sisällä, ei ole. Porakoneella käytetään öljypaine siihen vielä sitten, että nähdään, ettei tuo vuoda tuo tuluppa, minkä minä olen laittanut. Ja sitten siirretään sieltä Evo kolmosesta, siirretään jotain osia se tähän näin. Ainakin tuo vauhtipyörä ja kytkin. Ja no laturin kanssahan iski vielä vissiin joku ongelma, mikäs oliko siinä vähän heikko latausjännite taisi olla. Niin, se lataa ja ei lataa. Niin. Et se on vähän semmoinen arvotus. Niin. Et varmaan tuo laturi pitää vielä käyttää. No varmaan huomenna laitetaan kuitenkin laturin kanssa kasaan se. Niin, päästään käyttää sitä ja koittaa. Ja sit varmaan laturi purettava irti ja huoltoa vietävä ehkä. Ja heti alkuviikosta yritettävä se saada. Ja vähän tässä oli suunnitelmia, että jos loppuviikosta saataisiin jo säätöaikaa jostain. Että niin. Vielä ei ole mistään oikein saatu joota siihen asiaan, niin. Että tulkaa vaan, että pikkusen ruuhkaa. Ollaan vähän myöhään liikenteessä, mutta tässä on nyt se tilanne, että kun ei oikein vielä tiennyt, miten tämä valmistuu, tämä kone, valmistuuko tämä ollenkaan vai eikö, ja ollaanko tätä vaihtamassa ja muuta, niin ei oikein osannut edes varata säätöpaikkaa mihinkään. Mutta katsotaan, meillä on verkot vesillä senkin suhteen kyllä, että katsotaan nyt, miten tässä saadaan tuosta aikoja ja paikkoja. Yksi jännityshän tuossa on tuon pakosarjan kanssa. Niin, tää tulee aika ylällä tää pakosarja, verrattuna ehkä niihin muihin. Että Mutta iso tunnelihan se on kyllä, että niin. Sen luulis. Onhan siinä kaikenlaisia pakosarjaa. Eikö se yksi sarja oli kyllä tuommoinen, mikä tuli tuosta yläkautta? Niin sen oli. Sen takiahan siihen piti tehdä vielä se lisäosa. Niin taisi olla, joo. Niin eiköhän se sinne. Isolla lekaalla. Siellä on reikä tyhjänä, että niin, siellä olet jo vähän valmistellut hommaa. Siellä oli purettu valmiiksi jo. Joo, kone on pois. Joo. Joka akselia pitäisi sitten linjata jossain vaiheessa, että mihinkä suuntaan se osoittaa. Tässä on nyt sulla ollut vähän askaretta auton kanssa ja mulla on ollut vähän moottorikassa askaretta. Ja joo, katsotaan nyt, miten tässä tulee lopputulos käymään. Hitsausta oli ja täytyy kyllä hattua nostaa hitsareille, ketkä kesäkuumalla vetelee ne kaikki tamineet päällä auringonpaisteessa, kun siinä teki sitten. Ai. On siinä melko lämmin. Kyllä siinä tarkenee niin sanotusti. Ei se. On se mukavampi kuin vesi sattessa. Joo. No, mut minä luulen kuulkaa, että ei meillä nyt oikein tän enempää ole juttuja, että olkaahan huomenna, elikkä huomenna 15.7. niin sormi namiskuukkeli. Niin, olkaahan valmiina, että jos tulee live-ilmoitus, niin silloin on live-lähetystä tulossa ja ruvetaan askartelemaan tätä konetta sitten. Ja aamupäivä, mitä mä sanoisin, ei varmaan ennen 10 kuitenkaan, mutta että ennen 12. Ennen 12. Siinä se haarukka. Nyt ei oikein tarkempaa aikataulua osaa sanoa, kun nukutaan aamulla niin pitkään kuin nukutaan ja sitten syödään aamupala ja katsellaan sitten jotakin.
Et siitä se sitten lähtee. Kyllä. Mut näihin tunnelmiin. Huomiseen. Morjes. Moro.